Terve. Olen Hanna Paulanto. Olen kristillisdemokraattisen puolueen kansanedustaja ehdokas Uudenmaan alueelta. Vaaliteemoistani yksi tärkeä on vammaisten aseman parantaminen ja se, kuinka heidän osallistumistaan yhteiskuntaan voidaan tukea. Tuen myös yksin elävien asemaa. Yksin eläminen ei aina ole helppoa, vaan heidät usein unohdetaan. Ja haluan keskittyä siihen, kuinka yksin elävät saataisiin mukaan yhteiskuntaan. Korostan myös perheiden hyvinvointia, koska monet perheet tarvitsevat tukea. Heidät tulee huomioida ja antaa tarvittavaa tukea perheen elämäntilanteen mukaan. Maailma on muuttunut paljon ja se aiheuttaa monille perheille kärsimystä. On tärkeää miettiä, kuinka perheitä tuetaan. Äänestäkää siis minua, olen puhtaan luonnon puolesta. Luonto on Jumalan luomaa ja se liittyy olennaisesti myös puhtaaseen politiikkaan. On tärkeää, että kansalaiset voi luottaa siihen, että kansanedustajat pitää lupauksensa. Ja näin kansalaiset voi olla turvallisin mielin. Hanna Paulanto. Eduskuntaan Uudeltamaalta.